No niin, minä että kävisköhän sitä taas katsomassa verkot, kun illalla tuli laskettua tuonne järvelle, niin katsos, että onko sillä mitään. Mä jo veneen valmistelin silleen, että ei muuta kuin tökätään vaan tuosta noin. Taas se mennä. Ei mennytkään ihan. Onko se... Vesi on vähän sen laskenut. Ottaa tätä telakkaa sitten ensi kerralla pikkusen lähemmäs rantaa, niin ei tarvi... Puoli metriä riittää sinne. Ei tarvitse kiskoa kuivalamaan. Sitten menoksi. Tosiaan siellä on nyt ainakin semmonen verkko, että siinä olisi jopa mahdollista olla siigaa. Lippuuko se itekseen sen verran, että saisi kala ui tuossa katiskan lähellä. Tuossa on tosiaan katiska mulla vieläkin. Joo. Rupeli eteen. Oho, sehän on yöaikana lataantunut tuo akku. Mitä ihmettä? Aika erikoista, että yöaikana lataantuu akku. Siellä mulla taas oisi verkot. Hanaa. Nyt on vähän kaikkea muutakin hilpettä tullut tähän veneeseen päivitystä vapaatelinettä ja polttomoottori on varalta ja sinne myö mennään. Yksi tommonen lippupoju mulla on karannut tuonne jonnekin järvelle, sitä ei tiedä missä se on menossa tällä hetkellä. Tuli laskettua sumussa vähän verkkoja. Huono solmu siihen. Siellä keula eessä siintää jo ensimmäinen lippu, mutta meillä pitää mennä tuonne vielä tuon lähemmäs tuota Kiviniemeä. Tuonne päättyy Kiantajärvi. Saa nähdä mitä tänään on verkossa vai onko mitään. Jos ei oo mitään, niin voisi jättää melkein vielä päiväksi tuohon. Kattoopahan nyt. Ainakin pojut kelluu hyvin pinnalla, että en tiedä onko sillä mitään. Ja katoot. Ensimmäinen poju on siinä. Toinen poju on siellä. Mä taidan nostaa ylös, on sen verran epävakkaisen oloinen keli, että mulla rupeaa tuo selkä juilimaan, kun alkaa vesisaikkellia ja ole tämmöstä matalapainetta, niin saattaa olla, että ei välttämättä illalla pääse sängystä ylös enää, jos menee sänkyyn nyt. Ja rupeaa niin saakelisti viilomaan tuota selkää, niin jolla
Sitä. Ottaiskohan se ylös? Ottais ylös. Onko täällä enää sitä saakelipuikkaria ollenkaan? Ei kyllä näy. On se siellä. Telekatti, sillä on kaloja. Joo. Ei muuta kuin kivi ylös. 1, 2, 3. Semmonen 4 metriä siinä on. Vettä ainakin. Pannahan narut jemmaan, niin ei sotkelu. Kaikki vehkeet pitää aina laittaa silleen, että on sitten ilo seuraavalla kerralla käyttää. No niin. Reikä on ainakin heti alakuun jo iso verkossa, että joku on uinut läpi. Vähän tahtoo nämä verkot olla mennyt vanhaksi. Ei oo enää parrasta päästä. Tässä uusia verkkoja hommata, mutta ei oikein oo inspiroinut. Ei kyllä tullut pelastusliivejä mukaan, mutta ihan sama. Älä tee tätä kotona. En suosittele. Katsotaan, jos ei tässä näy yhtään kalaa, niin voidaan laskea vaikka toiseen suuntaan. Taas on reikä. Tää on taitolaji tämä verkon laskeminen. Kiinni. Tässä on tätä rommua. Eikä se ole parempi katsoa tästä istulla, niin se ei tartu tuohon. Here. Oli sillä tommonen hauki ja ahven. Mä laskin uudestaan sitten tuohon nyt eri lailla tuo verkko, että se on eri syvänteen päällä nyt noin.
Joo, sitten lähtis kattoo peruskatiskat taas. Ja kyllähän toki ihan syömäkeleponen kala on. Jospa se siinä nyt käyköön sitten vaikka isä katsomassa verkot, kun oli kerran kallaa vailla. Vähän näyttää epävakkaiselle tämän päivän keli, mutta jospa tämä tästä saisi vielä jonkun sankollisen mustikkaan, niin se on kiva. Käydä kattoo tuossa Tennulla rannoilla on mustikkaa tai jotain vastaavaa. En tiedä kyllä miten pystyy niin marjoja raapimaan. Tuntuu selässä kyllä sen verran viheliäiselle tuo. No, se on semmoista kun on hermovauria. Kohta me taas telakoidutaan tuonne kuivatelakalle. No, aika pahasti kerran vetäisin lipat tuossa, kun nostin venettä telakalle, tai vejiin venettä telakalle, niin tuli vettyä aika pahasti lipat. Toivottavasti nyt ei. Mutta joo, pitää ruveta nostamaan moottoria ja ajamaan tuonne. Kokeillaan nyt, miten se vetäminen tällä kertaa onnistuu. Hyvinhän se. Sähkövispilar laturi. Näin. Tuo meillä pitää varmaan lorauttaa auton tankkiin. Meillä on sen verran vähän polttoainetta autossa. Katsotaan mitä sanoo tämä toinen katiska. Siihenkin tullut limmaa. Tuommoinen puolimäräntynyt hauki. Kannattaako sitä laittaa vetteen, jos sitä ei? Se oli vissiin toissapäivänä, kun minä vein 4 ahventa, niin isä epäili, että epäili, että ei ole pitkään aikaan tullut kallaa. Mutta onhan sitä, että ei eilettään vasta. No joo. Katsotaan sitten tämä toinen pyydö. Yksi pikku sintti. Opa. Yksi pikku sintti. No on siellä nyt kuitenkin verkko pyytämässä uudestaan kallaa ja vähän tosiaan laskin sen, vaikka aluksi vähän mietin, että laskenko ollenkaan. Tuli se sitten kuitenkin laskettua. Tuo hauki, minkä mä päästin tuolta katiskasta tuonne
vapauteen, niin ei näytä älyvä lähteä yhtään mihinkään. Ihmeen sitkas henkisiä ne on, kun käytännössä muumioituu ennen kuin elonmerkit loppuu. Siinäpähän se on nyt ruokana jollekin toiselle. Pitää laittaa täältä tuo akkulatuuri. Paneeli päälle. Joo. Ei kai siinä. Pitäisköhän nuo siivota nuo kalat. Voisahan ne. Tarpeen siihen siivoamaan. Suomut pois. Muuttuu hauen ulkonäkö aika kummasti, kun se suomustaa. Lähtee nämä värit pois. Tästä on vähän alunen. Joo. Tarkoittaa vielä tuota. Joo, eiköhän se ruota. Ei tarvi niin justiinsa paljon. Tästä kaula poikki. Hauen kanssa saa olla varovainen, ettei veä sappirakkoa. Se on monesti hauessa, niin se on melkein helppoa, kun lähtee tätä peräreijän puolelta vetämään tämä auki. Tälle. Siitä. Raaka touhuu. Suolet veks. Sitten täällä on ilmarakkula tuosta pois. Saisiko sitä otteen sormilla? Tietenkään. Vittujen kevä. Olisi kätevä, kun olisi ne lettermäänit, mutta ne on kadonnut muutossa ja sitten kun ne on raahannut tuonne kotitalloon ja ne on siellä jossakin, niin sieltä ei kyllä löydä yhtään mitään. Täältä pitää sitten kaapia tämä maksa pois.
pää pois. Pää liikutaan pois, siinä on vaan luita. Noin. Toihin leukaperä joutaisin oikeastaan pois, mutta puhkastaa vielä kun mä käynnissä. Viimeistä kertaa pääsin kiantaan. Olisiko se tuo ahven puhkasta? Onko siinä mitään syömistä? Se on vähän niin ja näin. Mahtaa olla pelkkää ruotoa. Antapa olla. Tästä ollaan lokillekin syömistä. Joo. No ei se kovin iso oo, mutta olkoon. Kyllä se tulee syöttyä. Sano minun sanoi. No niin, minä kävin toisen satsin verkolla katsomassa, että mitä siellä on. Tämmönen sateennuhjunen päivä, niin en kehannut ottaa tätä kameraa tuonne verkolle mukaan kastumaan. Niin. No tässähän on kuhaa. Toinen kuha. Ihan hyvän kokoinen. Kolmas kuha. Sitten siianpötky. Siianpötky ihan hyvän kokoinen sekin. Ja tuo ahven uistimella tuosta niin. Ihan hyvä reissu, ihan hyvä reissu. Ei muuta kuin ruvetaan suolistamaan ja nämähän menee savustukseen varmastikin, kun on sitä koko luokkaa, että ihan mittakaloja, ei kai siinä. Suolet pois ja sitä roittaa. Puhkastaa. Kyllä vähän hiekkaa, mutta käy vähän huuhtasamassa tossa. Siikaa mä kyllä lähdin pyytämään, mutta kuhan sain kallaa. Sieltä lähti sieltä pierut pihalle. Tarotin tätä puukkoa päällä mukavasti. Mitä helkatti, onko tällä mätiä vielä? Onpas kyllä. Kuinkas loisia paljon tällä on? Ollut semmoista ongelmaa, että näillä on ihan hitokseen loisia. Tää on ihan terveen täynnä loisia tuo sisäelin. No, ne on vaan sisäelimet, ei siinä mitään. Tosiaan mäti on. Otetaan tuohon. Sieltä vähän riepat syöpi. Sekä muu huuhtasemassa sitten tuolla rannassa nuo kalat näistä. Tosta noin ja koitetaan lähtisikö se tuosta aukeamaan lähtee. Sitten kyllä vähän vinnaa. Se eväjuuressa on kuitenkin semmonen piikki otettava pois. Joo. Sieltä noin. Ihan on niin luisevat nämä päät, että otetaan päät pois. Siitä päät
pois, päät pois. Noin. No täältä mä otan kun perus lukko auki. Lähtee varmaan peräriestä päin tämäkin helpommin. Tuossa se sappi, jos se täällä petokalolla olla. Se jos vetää se sapeen rikki, niin tulee pahamakuista lihaa. Ja ilmarakko putsattua, että saadaan tuota... Eiku tällä ei olekaan se maksa täällä. No niin. En muistakaan enää kuhan anatomia. Sitten hetki aikaa kun kuhan saanut. Kuhan, se on kalaa. Sitähän minä vähän mietin, että mitäs vitsiä siellä tänään on. No, tää on parempi kuin pikkuahvena. Kyllä mä menen tulee ja palautessa voittaa hauenkin. Ja... Toivottavasti mitä tämä on syönyt. Olisiko siellä muikkuu? Noin. Eräilykamppeet on sitä varten, että niitä vasta pystyy tämmöisessä hommissa käyttämään. Pestään sitten kun alkaa haisemaan liian härskille. Oi. Vielä potkittelen. Vielä lähtis uimaan. Tosi joo, tuokin ahvenenpää vielä elää tuossa omaa elämäänsä.